Zaten. Vittu se ääni oli. Täältä syötä tausta kolinaa kilinee. Kulkuset riemu hölkkäilee. Hyvää joulua. Hattivatit. Hatsuvatsut. Se on nyt. Pleikkari streamit and fucking until time immemorial. Mitä kun load most recent, se älä semmoista tee. Teköhän kaikkia tallennuksia mulla täällä on. Jos mä load comment tän, mitä tapahtuu? Aha. Tuleeko siitä nyt sit niinkun... New game. Me ollaan kasuaali. Sellaisia nössöjä me ollaan. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence, the bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free from mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine and under branch, and into the forest deep. Feeling strange eyes upon her, the girl recalled mother's scary bedtime tales, and her throat became bone dry. Then the Pat Lord appeared. He greeted her warmly and bit his own wing. "Come, child, quench your thirst," he said. So she drank the thick, dark blood and smiled with joy. Passing through the graveyard, menacing storm clouds loomed, and the air turned bitingly cold. The girl was shivering in her thin clothes. Then a dark weaver appeared, and with a click of his fingers, crafted mist into a beautiful dress. "Come, child, warm yourself," he coaxed. So she clothed herself and smiled with joy. Across waters deep and ominous she went, hoping a boat she found would carry her home. But hunger's grip tightened and her heart grew heavy. Then the Fish King appeared and offered one of his many fins. "Come, child, eat your fill." So the girl ate and smiled with joy once more. Continuing on, she soon entered the forest's dark heart. Then an iron steed appeared, bearing a beautiful golden gear. The creature said nothing as the girl approached and snatched what she thought was another gift. The horse grew angry and summoned the other monsters. Terror filled the girl's heart as the wild wind rose around the beasts. Suddenly, a witch appeared, dark, yet regal. "Gifts we gave, but more you took," she snarled. "So more in turn is due." In a blink, the girl was trapped inside a mirror. There. She's asleep. What is with the creepy story? She's only 6 months old. Woman at the store said it was traditional.
a local tale. Besides, Rose doesn't seem to mind. Because she doesn't understand it, thank God. We moved here so that she wouldn't have to deal with any of that, remember? There's nothing wrong with my memory. You're just being paranoid. It's not... Never mind. I'm sorry. But I'm not paranoid. I'm just cautious. Then, go cautiously take your daughter to bed. I'll finish dinner. It's okay, Rose. Your mother doesn't want to remember, and I can't blame her. Did you say something? Nothing. I'll put her down. Halo? Toimiks tää? Toimii. Hyvä. Hienoa. Ja varotkon. Oi vittu. No niin, heitä vauva mäkeä ja juokse kotiin. Gotta get fast. Rose's food. Siis tää vauva on niinkun joku fucking... Mitä tää nyt on? Ei tää edes varmaan vuotta vanha, vaikka kuinka vanha tää nyt onkaan. Saaks tää muka syödä muroja? Ei sienejä. Pitääkin tarkistaa nyt, kun mä luin tuon. Helgiä. Neljätoistakosipi! Ole hiljaa. Hei, mulla on nyt... It's like I said to your mom. That book's too scary for you. Mulla on nyt kiiru juosta. Älä itke. Ketään ei kiinnosta. Almost there, honey. Ollaanko? Mä en tunne tätä taloa. There you go, sweetheart. Don't you worry. I'll be right downstairs. Daddy won't let those weird fairy tale monsters get you. Onko tähän vitu kummallinen satu, mitä lukee jollekin lapselle, joka tuskin ymmärtää edes satuja silleen, että hey, how about the story of the people who fucking died? Oh, he's fucking... Creepy monsters fucking almost killed a child. That's a good story for a fucking 0-year-old. Hei. Mia. Anteeksi, Miranda. Haluaisitko kuolla? Me tarvitaan kuskene. Okay? Sleeping like a... Well, like a baby. That smells good. Satana kauhasana. Ai vittu, kuuma kauha saatana! A local recipe. Wow, you've gone full native, haven't you? Local wine, too. But if you're gonna keep sulking all evening, maybe you shouldn't have any. You really have to stop worrying. Miranda, sä oot paska vaimo. It's just finding you in Louisiana, the pregnancy, Chris moving us here, military training, it all happened so fast, you know? Well, at least we're all together. You, me, Rose... Now, everything's gonna Seriously, be- Seriously? Think we can just forget about what happened in Louisiana? It happened so long ago. I don't understand why you are so- Mia! Get down! Mia! How to make this? Oh, God. Chris? What the hell? Sorry, Ethan.
No! What? Why? Go move! All clear. Rose? What the hell are you doing with my daughter? Package secure, sir. Take him away. I said get your hands off her! Ethan, no. Tätä on kyllä silleen niinku ihan uskomattoman mielenkiintoista katsoa tätä kutskenee niinku... Get him out. Kun tietää mikä se keissi oikeesti on niinku... Chris, mitä absoluuttista vittua? Niinku, miksi sä voi... Siis niinku, tässä ei ole mitään helvetin järkeä. Fucking... Toi kitisevä vauvakin olisi varmaan kirjoittanut paremman tarinaa kuin mitä tää peli oksentaa meidän käsille. Siis niinku, mitä absoluuttista helvetin perkelettä. Niinku, kenen vitun mielestä oli hyvä idea kirjoittaa tää tarina tälleen? Hey, Doc. Hello, Mr. Winters. I've got your daughter's results back and I'd like you to come in to talk about them. How about next Thursday, 4 o'clock? No problem. We'll be there. That was the doc. She'll see us next week. Hey now, think positively, all right? We talked about this. I know. Musta tuntuu, että ne käsikirjoittajat ei ole hirveästi räkäsenä naurannut, kun musta tuntuu, että ne on vaan kyynel silmäkulmassa crunchannut tätä helvetin peliä. Well then what are you worried about? Look. Mutta tämähän rushattiin julkaisu ihan vitun nopee. What else matters? Silleen, että oli pakko saada alkuvuoden julkaisuksi, niin... Niin oli pieni kiire tehdä tämä videopeli loppuun. Is there something you're not telling me? Come on, talk to me. Sit kun lukee niitä satanan... Toi... Sieltä Art Galleryistä niitä. Siellä Art Galleryissä on kaikkia informaatio niistä vanhoista... konsepteista, mitä tähän peliin on käytetty, niin kaikki ne saakeli pelikonsepti kertoo semmoista tarinaa, että tää peli on uudelleen kirjoitettu ihan vitun moneen kertaan. Silleen niinku, että niillä on oikeesti ollut ihan helvetillinen duun. Ne on kirjoittanut tän peliin, se käsis on viskattu takaisin niiden naamaan, että ei kirjoittakaa erilainen, sitten ne on kirjoittanut uuden, ja sitten on... siellä on isot jehut lukenut sen ja heittänyt sen taas käsikirjoittajien naamaan, ja ollut silleen, että antakaa uusia. Rinse and repeat. Niin mun mielestäni ne kuulosti paljon mielenkiintoisemmilta ne niinku ne alkuperäiset konseptit, mitä tän tarinan kirjoittamisessa oli. Mut sitten ne päätti, että mennään sillä kaikkein tyhmistetymmällä saakeli pelijuonella niin, että saakeli 5-vuotiaskin pysyy jotenkuten mukana. What are you talking about? Where's Chris Redfield? And Rose? Who is this? This is a secure channel. You are not on that one. Fuck. Tää on kyllä epäironisesti ihan vitu huono videopeli. Kuka muu tykkää tällaisista, niin kun, tällaisista videopelin aluista, jotka on niin kun, sellaisia, että jos sä pelaat sitä peliä, etenkin jos se peli on niin kun, tehty se ajatusmaailman mukana, että tota, se olisi niin kun, mahdollisimman uudelleen pelattava, niin kuka tykkää uudelleen pelattaviksi tarkoitetuissa peleissä? Tällaisesta saatana openingista, mikä kestää ihan vitun kauan, kun sä vaan saatana tallustelet täällä näin jalkapuolena. Niin mä ymmärrän tämmöset openingit semmosissa niinku hyvin tarinavetoisissa peleissä, mikä on vaan silleen niinku once done. Silleen, että sä alat pelaamaan sitä ja sä pääset sen läpi.
ja sä voitat pelin, ja that's it. Mut sitten tällaisessa peleissä, mikä niinku sisältää nimenomaan kaikkea paskaa, joka on tarkoitettu uusia ja taas uusia läpipelukertoja varten, niin miksi vitussa tämmöseen peliin täytyy lyödä tämmönen helvetin intro, joka on ihan vitu hidas ja ihan vitu pitkä? Silleen, että me oikeesti päästään siihen itse peliin, niin se on varmaan joku 30 minuuttia. Silleen, että sä et edes pysty speedrunnaamaan tätä näin, tää on vaan niinku... Sä vaan kävelet. Tän pitäis olla New Game Plussa, niin koskahan me saa mun aseet. Tai oikeestaan New Game Plus Plussa. Ei rotta. Syö se. Hivit siitä. Voi ei lauta. Nonni. Jonkun AIDS-veret siitä. Vähän hieräsi silmään. Ei voi härke. Joo ei. Ei mitään saniteettia. Kuka teki tämän? Sen mäkin haluaisin tietää. Who fucking wrote this game? Mikä saatanan brainletti? Nyt me päästään sen tän juokseen. Niitä muistiin, että sillä on jalat. Where the hell am I? Vau, me ollaan Romanias hienoa. Mistä tästä mentiin alas? Tästä. Kuuletteko tuon kellon? Mihinköhän kaikki meni? Bingoon? Ha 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 hevonen. Please sano, että mulla on taskuveitsi. Oh thank fuck. Eiku mulla on jopa tämä. Mulla on jopa karambitti. Hetken, miksi vitus mulla on karambitti? Mä haluan tarkistaa, ettei se nyt mennyt. Sen takia mulla oli ase hetken aikaa kädessä. Mitä toi UZ0 tarkoittaa? Onko se niinku UZ jotain muuta kuin Close Quarters Weaponeita? Koska siinä tapauksessa, mikä näistä on? Hei! Mä haluan ne shortcuteista pois! How do I unshortcut? Shortcut.
Onko tässä mitään mahdollisuutta ottaa pois shortcutista asioita? Ihan paskaa. Mä käytän nyt kuitenkin vahingossa. Maybe they're out. Joo, ne meni bingoa. Mä toivon, että se superpuukko ei maksa mitään. What happened? Minä muista, mihinkä tässä piti mennä. Shit! Me ei ovi ulkoossa. Tarkoittaako tämä sitä, että... Eiku niin, nimenomaan tänne. Okei. Tulin vahingossa oikeaan suuntaan. Avaa se verho. Ota melkein haulikon. Mä en ymmärrä, miten tää jätkä ampuu ohi. No! Friendly! Se ampuu tohon fucking ovenkarmiin. Vaikka se tähtää suoraan mua kohti. Nobody. There was an accident down on the road. Tuossa haulikossa on samanmoinen spreadi kuin Resident Evil 3 remakeissä. Ammut suoraan eteenpäin, niin se osuu suuri pitkä osu selkäs taakse. Hyvä ilme tulee jäljellä. Oh no! Oh no! They're coming. They're coming? Who is? What the hell was that? Do you have a gun? What? Please tell me you have a gun. No, why would I? Take it! Ethan, ota nyt se vittu pyssy pois sun kädestä, sä et saa käyttää sitä. Meidän täytyy nyt sopia näin meidän säännöt tässä näin. Shit! Et pysy täällä. Voi ei mies. Minä melkein tunsin hänet. Dead body? Dead body? Wait, yeah. There's more. But wait, there's more. Toi näyttää... hieman Ethanilta itseltäänsä. Onkohan toi vaan suoraan itse? Se on kahteen kertaan tässä vielä. Täsmälleen sama aamumodeli. Ei vittu. Ette te nyt vittu copypastenut. Miksi mä en huomannut tätä aikaisemmin? Ette te nyt vittu copypastenut samaa hahmoa istuun vierekkäin. Tossakin on. Ei te vittu, teillä oli yksi saatana hahmomodeli, ne on kolmoset. Itse asiassa toikin on muuten sama hahmomodeli, mutta sillä on vaan toi eri värinen takki. Ei vittu, mikä videopeli. Ei saatana. Kyllä mä häpeän. Oi ei. It's literally the same. Meni vielä sama asentoonkin, kun missä se toinen on siinä vieressä. Meillä kaikilla on toi sama pää. Taas toi sama jätkä. Ai vittu, mikä kloonitehdas. Ai. Oro. Joo, ota vaan. Mä niillä vittu sormilla tehdään. Mikä ihme ilmeisesti kyllä, että minä tiedän vittu. Kaikki saatana veljeksi keskenään. Ei minkäännäköistä saakelin geenivariaatio. Oi helvetin 16. Vittu mikä videopeli. Mä en halua tähtää, kun anna mulle mukaan rämpitti.
Shankity shank. Shankity shank. Shank. What the hell? Shink. Mikä se vitu kuorinäppäin oli? Voi helvetti. Mä en vahingossa halua käyttää heaalia. Mistä päättelin, että ne kaikki oli miehiä? Ai, nyt mut käännös jollataan. Ai niin, mä haluan muuten tehdä vielä yhden challengen, katsotaas. Täällä on se yksi ihan tyhmä challenge. Oliko se slob? Joo, sä et saa stackkää, ehkä liikuttaa itse meitä inventoriossa. Aha, perkele. Ei myöskään saa craftaa. Mä unohdin kokonaan sen laittaa tuohon noin. Me ei saada craftaa mitään. Tosiaan mitään järkeä poimia yhtään mitään, kun I am not allowed to use anything. Hei hetkinen. Me tota... Onks mulla yhtään game fluidia? Mä myyn nää saman tien. En myy kun siis... Itse asiassa joo, helvetin hyvä idea. Mä myyn nää. Täytyy vaan olla vahingossa käyttämättä tuota hiilausnäppäintä. Mikä Victoria siitä pitää enää? Mä muista tästä enää mitään. Need some kind of item. Vanha kunnon... Siis jos RE-enginellä on joku yksi tota... yksi semmonen... Miksikä sitä nyt sanois? Jos R-enginellä on niinkun joku... Me mennään koko ajan sanoa uniikki, mutta uniikki nyt ei ole se sana, mitä mä haluan käyttää. Jos R-enginellä on joku tota... semmonen esine, josta sen tunnistaa, niin se on boltcutterit. Ja nimenomaan just tuo tismalleen sama modeli boltcuttereita, koska... Toi on varmaan kirjaimellisesti kaikissa R-enginellä tehdyissä peleissä. Seiskassa, tässä. Kakkosessa, kolmosessa. Hiljaa. Mä myyn noin kaikki ammut. Niin mä varmaan saan tehdä. Tää invii, mut mä oletettavasti saan myydä kaiken. No, se oli chem fluidi. Mitä kannattaa? Moro. Ja kyllä se vaan viskos jonkun ystävän sit läpitte. No se on ihan fine. Hyvä sotaja. Karambiitti veitsi konossöörit. Päivän juoma on koomenun kola. Koska miksi haluaisit maksaa siitä, että saat juoda? Ja niin, tuossa oli joku achievementti siitäkin, että sun täytyy tappaa joku fucking 100 vihollista tän ensimmäisen onslaughtin aikana. Hei, voiko sä nyt rikkoa sen oven? Mä haluun ulos täältä. Helvetti viekö sun kanssa, sä laot tommonen nössö. Miks mä saan vaan tätä ovea? Tuleeks tänne ketään? Halo? Come to me, friend. Aha! Mikäs tässä oli? Toi oli suojaus. Rahea. Jos me mennään tästä ulos. Is it over? Ei ole.
miksi haluaisit maksaa siitä, että voisit juoda Mass Distraction 2022? Minkä takia sä haluaisit maksaa siitä, että sä käytät Twitteriä? Kuulitteko tästä viimeisimmästä psykoosista, mikä Elon Muskille tuli? No ei se nyt Twitterin käyttämisestä ole, mutta se, että jos sä haluat sen saakeli checkmarkin, niin sen verified markin, niin mitä se on, 8 dollaria? No 8 euroa itse asiassa, kun euron käyrä on tippunut sen verran alas, että se on samassa tasossa kuin dollarino, niin joo. 8 euroa ruksista. Tuntuu hyvältä, mies. Noin. Pakko. Voinko mä vaan jäädä shankkää porukkaa tähän? Dammit. Tulkee tänne. Tulkaa tänne näin. Mulla on jauhosäkki. Hei, ne on oikeesti jauhoja, ne on huumeita. Huumaamassa. Tuleeko tänne ketään muuta? Oho. Kää tänne. Mä jauhoitan teidät kaikki. Boom, headshot. Hei, minua purraan. Mä oon perseestä. There's no end to them. Oh no, I'll out the one in this. Onks tää karabit jo oikeesti ohko näihin? Helkosta. Miten toi tuli tuolta näitteks? Vittu se tuli sieltä kunnon sakeli driftillä, deja vu! Oi helvetti, nää on kyllä yksiä sakeli tuhdukkaita nää tyypit. Kyllä parra. Mit? Anteeksi, mutta miksi tää puukko menee kaikesta läpi itte? Saanko se miekka pois mun sisältäni? Mä olen ihan jauhoissa. Kohta olit sinäkin. Turha yrittää työhaastattelussa sanoa, että ei ollut minun koksuni. En mä halunnut tätä. Hei! Siis nää menee tästä mun saatana lyönnistä läpi itteen. Tai ihan... ihan kusetusta. Tää paska. Mitä siinä tapahtuu? Hei, kato, se on mies. Eikin näinkö? On tää nyt oikeesti ihan hanurista. Vähän paskaa tää menee kompati tässä, näitä oli 7 paljon parempi. Mä en ymmärrä, että miten tästä on tehty jollain tavalla huonompi kuin edeltävässä pelissä. No siinä oli oikeesti merkitystä sillä, että menikö sä kyykkyyn. Särkiks toi ihan vitusin toi törönä? Irti nyt vittu. Hei. Ah!
mä voin restoreilla. Nää, se oli siinä. Okei. Okay. Perusintanatkin jos tulee. Normilta potkassa. Kaikki tulee vaan ärisee sulle ja yrittää lyödä sua kirveellä. Mutta me ollaan iso mies. Kuskusee. Toi ei vastannu mun kysymykseen millään tavalla, ei tarvi huutaa. Niin vittu sun henke haisee, ota nyt satana myyttoni tai jotain. Mitä siellä? Hei muuten, katsopa noita hevosella ratsastavia seiväsmiehiä. Ei muuten tulla ikinä enää näkemään niitä tässä pelissä. Ei ole oikea vihollistyyppi. Jännittävää vai mitä? Missä vitun vaiheessa mä tämmösen otin itteeni? Ai. Joo, et sä sillä kädellä tee mitään. Hei taas Miranda, tavattiin viimeksi mun kodissa. Nyt sä olet jo täällä. Vanhenit helvetisti. Ethan, etkö sä nyt tunne omaa vaimoas vanhempana? Vaan se, että se on vanhentunut silmissä noin 780 vuotta, niin ei tarkoita sitä, että et voisi vielä pylsiä häntä. Minun mielestäni on hieman kädetöntä olla tuollainen jätki, joka katsoo ulkonäköä tuolla tavalla. En minä tunnista häntä enää, hän ei ole enää vaimoni. Hän on niin vanha ja ryppyinen. Hello? You shouldn't be out here. It's not safe. Joo, koska mummo ei voi olla pahis. Terveisi Ethan. Hey, can you hear me? Joo, eikö tää mukaan Ethan näytä sun mielestä mitenkään epäilyttävältä, että sillä on vittu ihmisen pääkalloja. Hey, wait. You mean Rose? Is she here? Rose! Rose, yes. She is in great danger. Since Mother Miranda brought her to the village, we have fallen into darkness. What are you talking about? The monster? Sitten evil mummolla. The castle bell heralds danger. Chat is on tundri. They're coming! No, wait. Where's Rose? Who's Mother Miranda? Onko kenenkään muun mielestä jotenkin hirveen niinkun oman perseen haistelua tuo, että Miranda puhuu itsestään kolmannessa persoonassa? Kaikki alkoi siitä, kun äiti Miranda alkoi tekemään juttuja. Hän nauroi tietäen olevansa äiti Miranda itse. Kuis panee. Huonosti vissii. Tätä. Miks on vasta? Lockpikki tarvitaan siihen. Harvillista. Mulla on sellainen. En vaivaa käyttämään. Joo, inventori kyllä. Mä en vaan saa käyttää sitä. Se oli tää toisessa päässä. Töitä ja vähän töitä. Näinkö tunderi elämä? Hei, kattokaa, tässä näette. Siis tässä näette, kui vitun vammanen tää tän pelin alku on. Siis pelikellossa on nyt 30 minuuttia. Ja nyt me vasta päästiin semmoiseen kohtaan, missä me oikeesti saadaan niin kun oman pään mukaan liikkua eteenpäin. Tässä on 30 minuuttia pelkkää kutskenee ja kädestä talutettua saakelin uugibugi paskaa. 30 vitun minuuttia.
tämän pelin se yksi achievementti vaatii, että tämä peli mennään 3 tunnissa läpi, eli toisin sanoen 2,5 tunnissa, koska tuo 30 minuuttia on pelkästään tätä saatanaa alkuperseilyä. Löytyy reissun aikana Resident Evil 3 remake Xboxille. Nice. Very epic. Harmi, mä en nyt saa tuota tuolta noin. I cannot gun. Pelaa R4:sta uudelleen. Vedäksä sen nyt uudelleen, niin kuin verestääksä se muistia ennen kuin remake tulee? Pystyykö tässä vaan menee suoraan sinne saakeli panopellolle? Mä en jaksa välittää näistä vihollisista. Käy räpistöltä. Mä menen tänne. Close the door. Please. Hey, what are you doing here? Tavatkaa tämän pelin ensimmäiset ja viimeiset siviilit. Whoa. It's okay. Vittu, nää muuten tapetaan tässä paikassa nopeesti. I'm just glad to see normal people at last. Have you seen any other survivors? No. They're all in Louise's house. Niin kuin Resident Evil 6:sta alkaen täällä pelisarjalla on ollut... Itse asiassa joo. Resident Evil 6:sta alkaen täällä pelisarjalla on ollut vähän sellainen ongelma, että tää introduusaa hahmoja niin kuin silleen isoissa määrin kerralla. Hei, tässä on 10 hahmoa! No. Nyt ne kuoli. Lol. He's lost a lot of blood. We have to get into Louise's house. Shh, quiet. Must be a way inside. Stay here. Be quiet. Don't move until I get those gates open. Okay, no niin, kattokaa. Don't move until I get those gates open. Itse asiassa me ei olla muuten vieläkään päästy alkukutskenesta. Sori, mä valehtelin. No niin. Mä en ymmärrä, että miksi vitus nää ihmiset ei vaan voi tulla tuosta. Mun täytyy mennä toi saatana paska ylitte, että mä pääsen avaamaan tämän oven niille. Sitten Ethan kattoo kerran tuonne pellolle, missä on joku 30 vihollista tälläkin hetkellä juoksentelemassa. Ethan, sä olisit niin täysin sulliköistä, eihän se kuolisi just nyt. Took your damn... Mä vittu kävelin siitä teidän ikkunalta noin 3 sekunnissa tähän näin. Saatana vanha ukko, kasvata jalat. Ihan ansaitua, että kuolet. I'm sorry. We'll be safe in here. Won't we? Safer here than out there, that's for sure. Hey, do you know anything about what's going on around here? It doesn't make any sense. Mother Miranda has always protected us. Yeah, I fucking doubt that. Mä en ymmärrä, että mitä helvettiä ne ihmiset selittää. Silleen, Mother Miranda has always protected us. The fuck do you fucking mean? Siis, ne on käyttänyt tämän kylän asukkaita niinkun testihenkilöinä jonkun viimeisen saakelin 50 vuotta. Vitut se ole mitään suojellut, saatana. Siellä niiden tehtaalla on joku varmaan 2000 ihmisruumista, jotka on... repurposattu zombeiksi. Silleen niin kuin, tässä Atenan kylässä, missä on joku 10 taloa, niin, näiden on täytynyt panna tää ihan vitusti, että niillä on ollut tarpeeksi ihmisiä käyttää niihin helvetin testeihin, mitä ne on tehnyt siellä. Tää peli yrittää selittää sitä ihmisten määrää siellä, helvetin tehtaassa sillä, että Joona on kaapannut turisteja. Joo, kukaan ei varmaan huomaa, että jossakin Romanian pikkukylässä
katoo helvetti 100 turistia vuodessa. Niinku mitä vittua? Kukaan ei saatana tutki asiaa. Julian, go make yourself useful and check. Tässä niinku kaikki tässä pelissä, kaikki niinku kirjoituksellisesti on niin päin helvetä. Niinku, jos sä mietit edes yhden vitun sekunnin murto-osan sitä, että miten nämä asiat tapahtuu tässä pelissä, niin tässä vitun juonessa ei ole yhtä helvetin järjen häivää. Mä en ymmärrä, että miten ihmiset on vittu runkannut toisiansa ihan täysin sen kanssa, että kuinka vitun hyvä tarina tässä pelissä on. The fuck do you fucking mean? Niin kun tämän pelin tarina lähtee ihan päin vittua sillä saatana sekunnilla, kun tää lähtee käyntiin tää peli. Valomiekka sanoo fium fum fium fum. Mulla ei oo valomiekkaa, mulla on vaan karampiitti. Mä en oo nähnyt dukea vielä. Eikä nähdä vielä seuraavaan puoleen tunti, koska tää vitu peli sisältää noin tunnin verran tämmöstä saakeli alkukävelyä. Kävele nyt helvetin mummo nopeampaa! Mut hei vaan Marsio, kiitos oikein paljon Riisubista. Ei olisi tarvinnut, mä en tosiaan tiedä, että kuinka paljon mä kerkeen striimailen tässä näin, mut... Niin. Ja pelannut nelosta uudelleen, pitänyt varmaan vuoden verran pelaa uudestaan, kun me olen hyvin unohtanut juttuja. Joo, itse yllätyin aika paljon siitä, kun mä pelasin nelosen uusiksi viime vuonna. Eiku toissa vuonna. Se oli just semmonen... Eiku hetkeä, koska... Joo, viime vuonna. Joo. Viime vuonna, kun pelasin nelosen uudelleen, niin siinä oli paljon semmosia asioita, mitä mä olin unohtanut, mutta siinä oli myös tosi paljon asioita, mitä mä olin silleen, wow, hei, mä muistan ihan tässä tarkkaan, mitä tässä tapahtuu. Sorry bastard out there has been ripped in half. But tomorrow? Se on hyvä, kun tässä introduusataan tällaisia hahmoja, joilla on selkeästi hyvin räikeä persona. Tässä on juopunut Mulqvisti. Tuossa on itkevä nainen. Tuossa on loukkaantunut mies. Tuossa on kyläläisistä huolehtiva vanhempi nainen. Tuossa on kärttyisä vanhaukko tuossa vasemmassa reunassa ja hänen erittäin miellyttävä tyttärensä. Ainut normaali nainen ja ihminen tässä videopelissä. Unohtakaa kuitenkin kaikki nämä hahmot, koska me ei nähdä niitä enää seuraavan 5 minuutin jälkeen. One day we were a quiet, devout village, and the next, the monsters came and attacked us. And they kept coming. Wait, Louisa, where is your husband? Hei Louisa, ei nyt mietitä sitä orgiaa, missä sä olit viime viikolla. He's out there. They kept coming and coming. He went to get help. Yes, that's it. He went to fetch help. Let us pray. For him. For all of us. Good idea. Come. Ja siis, niinku, kuin satana sisäsiittoinen, ja palaten takaisin siihen Hearaken incest-kommenttiin, kuin vitu sisäsiittoinen kylä tää saatana on ollut. Muutenkin kun, niinku, tää on yksittäinen kylä Romaniassa, jossa vielä, jossa niinku kaikki ihmiset palvoo jotakin helvetin linnassa asuvaa naista. As the midnight moon rises. Silleen niinku, et have you not heard of any other religion? Like, holy shit. Teidän on oikeesti täytynyt saatana siittää toisianne täällä viimeiset saatana 78 sukupolvea, että te olette päätynyt siihen tilanteeseen, että te niinku palvotte jotain yhtä ihmistä jonain deitynä vuonna 2020 vitun yksi. Tervetuloa nykyaikaa, helvetti. There was an old woman near the graveyard. Mikä on internet? Meillä ei ole sähköäkään täällä. Mitä on sähkö? Se on noituutta. Bitch is crazy as a bag of rats. There is wisdom in her devotion though. The fuck do you mean devotion? Te palvotte naista, joka hieroo hometta luolassa. Niinku mieluummin olisin helvetin Charles Mansonin kultissa, kun seuraisin tätä teidän vitu psykoosianne. Can I have the fucking Kool-Aid already? No, stay back! No, let me go! Et sä nyt ihan hirveesti yrittänyt päästä takasinkaan teisen puoleen. He'll kill us both! We have to go! Mä arvostan sitä Ethan, et sä et millään tavalla yritä auttaa näitä ihmisiä. Rakeli ihmisestä kyllä trademark.
ei välttämättä asia, minkä minä itse trademarkkaisin, mutta hei, all the power to you. Elena? Toisaalta mun nimissäni on trademarkattu kyllä niin paljon hirveitä asioita, että... Olen tosiaan pahoillani isä, kun oli vaan pakko saada toi viimeinen one-lineri ulos mun suusta. Elena, no! There's nothing you can do! Papa! This entire place is collapsing! Sätkä. You couldn't save him. He was already gone. Leave me alone! Mitä enemmän? Tai niinku, mä kuulen näitä dialogijutut nyt niinku kolmanteen kertaan. Mitä enemmän näitä dialogijuttuja kuulee, niin sitä enemmän, sitä geneerisemmältä tää vaan tuntuu. Vaan silleen, hei, voisiko peli alkaa enää geneerisemmin? Tää on silleen niinku fucking starting horror game 101. Vittu, mä olen pelannut kymmeniä indie-pelejä, jotka on alkanut paljon järkevämmin. Ja tähän peliin on sentään tuupattu joku vitu miljardi. If we could just get through this wall. Mhm. Joo, älä huoli, sä ajat autolla sitä päin kohta. Missäs ne helvetin autoavaimet täällä oli? Tuolle. No, rahaa. Mä oon niin leija. Mä löysin avaimen. Tää peli ei muuten ihan hirveesti käyttänyt tätä esineiden pyörittelymekaniikkaa. No 7 ja 2 käytti sitä tosi paljon, mut tää on silleen niinku heti pelin alussa silleen, että hei, sä voit pyörittää tätä avainta. Sen jälkeen sä et tuu pyörittää enää mitään, koska me ei jaksettu käyttää tätä mekaniikkaa enää millään muulla tavalla, lol. What are you thinking? Mä tykkään siitä, kuinka toi peili on ensinnäkin ihan vitun paskanen. Ettei varmaan näkyisi siitä mitään, ja mä tykkään siitä, kuinka noikin on vedetty vaan semmoseen ihan uskomattomaan pölykerrokseen noin kaikki saakelin dialit ihan vaan sen takia, että ei tarvittisi näyttää yhtä mittaria liikkumassa. Koodataan tää niin halvalla kuin vaan ikinä pystytään. Vitu. Se antoi mun vaan... Mä en ymmärrä vieläkään, minkä takia tää auto meinaa kaatua. Mitä tälle tapahtuu? Like how? Sä ajat auton päin seinää ja se kaatuu kyljälle. Make any fucking sense. Let me back up again. The fire. There isn't any time. Niin sä saa paskempi kuski kuin Leon. Leon kippaa autoa suoralla tiellä, mutta sä saatana kippaat autoa, kun se on parkissa. Let's move. Don't worry, and try not to breathe in the smoke. I know. Thank you, Ethan. You're kind. Niin, sorry, Gabor. Unohdin sanoa hei aikaisemmin, mutta hei. I do too. Once we get out of here, maybe you'll get to meet them. Joo, joo. Nice day, Ethan. It'll hold. Yeah, my bad, Puska. There, that's our way out. Thank God. Teoria, että se on etuvetoinen ja sulla on rengas vinoittaa niin, että se seinää pitkin kiihdyttää nurin. Mutta mitä vitussa se rengas pääsee siihen seinään? Ei se auto pitäisi pystyä kääntymään siinä, ei se mikään helvetin trukki ole. Ei auto käänny 90 astetta paikallaan, ellei ne renkaat on sellaiset, että ne renkaat oikeesti kääntyy 90 astetta. Father? Elena, no! That's not him! Not anymore! Mikään teoria ei pelasta tätä peliä, tää... Niinku... Wait, it's not safe! Tää on vaan... objektiivisesti päin vittua kirjoitettu. Stay there! Mä oon maininnut, että joka kerta kun mä oon pelannut, kattokaa tätä naista, kun se tippuu tosta läpitte. Kattokaa, kun se vaan tippuu suoraan sen auton läpitte. Se vaan klippaa maahan. Klippaa suoraan helvettiin. Elena, don't give up! Reach for me! Äijäkin. Kattokaa, no, sinne meni. Sen olisi pitänyt tippua tuon auton katolle, mutta se vaan meni sit silleen niinku...
Why is everyone dying on me? This is just too much. I don't fucking give a shit, man. I honestly do not give a shit. Se on niin kuuma, et se keho höyrys, herra jumala. Jesus fuck. I just... Don't do it. Saman tien, kun koskee siihen, niin... This place is going mad. Why the fuck is this happening again? Hyvä, kun sä löit oikeesti niinku sillä kohdalla, mikä sun kädestä on revitty irti ja sä et edes niinku... pingahtanutkaan. Niinku tässä kohdassa tietysti peliteoreetikot voi olla silleen, että ei, koska Ethan oli hometta, niin hän ei tuntenut sitä, mutta hän ei itse tajunnut, ettei tuntenut sitä. Also, the fuck do you fucking mean, you absolute fucking troglodyte? Siis, vittu, kyllä sä nyt helvetti huomaisit, jos sun kädestä puuttuu vittu puolet ja sä lyöt sillä vitun puolikkaalla puuttuvalla osalla sun kättä suoraan seinään, niin kyllä saatana joku inhimillinen tunne pitäisi olla, mutta... miksi? Ei poska, älä tee näin. Kiitos supista jälleen. Miksi? Hei vai ime. Who's there? Oh, stop! Mother Miranda! Ei kyllä katso, sori. Mä katsoin, että se oli Peipas, kun se oli Jimmy. Mä katsoin, että... Vittu, kun ei tuu enää noita nimiä. Joo, kiitos oikein paljon Peipas, kun sä riisupasit Jimmy tänne näin. Oikein paljon kiitoksia siitä. Siis Jimmy, kiitoksia. Riisupista. Ja kattokaa. Tääkin mies vaan höyrysty. Vereksi. Ja kuona-aineeksi. Okei, pelikellos on 47 minuuttia ja me ollaan nyt päästy about siihen kohtaan, missä melkein pääset kulkemaan vapaasti. Ei tästä tulee vieläkin dialogipaskaa. Death. Oh, joo. Yes, pup. Hassu juttu. Onks toikin joku Saturn Devouring hissaan, mutta patsaana? Mä en ikinä pääse eroon tuosta saatanan kuvauksesta. Ei tää vissi oo mikään spiirun. Siis mitä vittua, mä oon mennyt koko ajan niin nopeasti eteenpäin kuin mä oon pystynyt. Nothing but blood and death. Ja silti tässä on mennyt melkein tunti. Mä olen vaan koko ajan edennyt. Siis se mun mielestä onkin naurettava, kun tässä on se saatana speedrun trofio, että sun pitää vetää 3 tuntia tää peli läpitte. Mut helvetti viekö, kun tässä pelkästään näissä saakeliin alkuvammailuissa menee tunti. Well, well. Didn't think anyone was left. Vai onks tää niin vitu huonosti tehty peli, että tää laskee aikaa, kutskeneekin aikaa, katsotaas, 48.35. Who the fuck are you? Ei jumala auta, tää on niin vitu paskapeli, että tää laskee aikaa kutskeneen aikana. Eva laama. Mother Miranda's gonna. Joo, ei todellakaan oo speedrun, niin en aloita alusta. Mä haluan katsoa teidän vitu typeriä openingin paskoja uudelleen. No mä en halua siis niinku nimenomaan sitä saatanan kävelyä, ei helvetti. Wait, you're whining. We're almost there.
The man is of no real use to anyone else, and my daughters do so love entertainment. Hello, Snow Cool. Furthermore, I yes. trust the mortal death. I do love this. My daughters. I do enjoy the sex dungeon, but these prostitutes and sex dolls are pretty subpar. So. What? Where? You mean you'll screw around? I'm not sure about this place. And I'll put on a show that everybody can. I don't know. Can I just have like a hustler and go wank in a toilet or something? Like I'm not enjoying. Dick is cut off in the castle. Whatever. Blah, I mean, yeah, I'll suck him off. That's I've fine. Read all your arguments. He seems cool enough. Some of you were the rest of you, others, I wouldn't touch any of you with a fucking yard pole, Jesus Christ. The man's fate is in your hands. Mother Miranda, I must protest. Heisenberg is but a child, and his devotion to you is questionable. Dragonista tulee nähtyä muutama if Heisenberg. Hyvä, ihmisillä on makua. Ensure he is ready. Shut your damn mouth! And don't be a sore loser! You'll find your food somewhere else. Quiet now, child. Adults are talking. I'm the child. You're the one who's arguing with Miranda's decision. You wouldn't know responsibility if it was welded oh, to keep yeah, glory. I'm not one into actually fucking giantesses with visions of grandeur. Like, can I just go my fucking off? Okay, fine. And then there's the fucking furry Remember bird person. You can go and have your fun. I'm not into this. Lycans! And gentlemen, we thank you for waiting. And now let the games begin. Games at my slip off. Let's see what you're doing, Ethan Winters. Get ready. No wait! Frostbite liput meni tänä vuonna 20. Tuosta on 17 lippua. 8, 7. Ethan, you could have just, you know, stood there, taken the death. Jesus Christ! Save us all the fucking That's trouble. Right. Run for your life. Very nice, Ethan. Hello, Urias. No. Onnistuin itse onneksi saamaan ja kaverit kanssa. Se on hyvä tietää, että teidän tuota gangbang meni ihan onnistuneesti. You're still alive? Glitchless aikaan tunti 29, että kai tää on sen verran lyhykäinen, jos vetää käse. Joo, ja siis, kato kun en mä tajunnut sitä aikaisemmin, koska mikään muu Resident Evil ei laske kutskeneen aikana aikaa. Mutta tää laskee, koska en mä tiedä, jotenkin niiden täytyy saada sekin vedettyä päin vittua tässä. My word. You truly are as strong as they say. Oh, you don't think I'd let you get away? Gotta keep Donna and Moreau entertained. So now it's time for the beauty. Kukaan ei tykkää saamattomasta gangbangista, se on totta. Mä en kyllä ymmärrä, miten vitus, siis niinku kaiken logiikan mukaan, kun sä lyöt noin vitun paskat tuohon noin, niin sun pitää ehkä hautua tuonne. Asun mä tykkään siitä, että Ethanilla ei ole kehoa, koska noin piikit ei vaan osunut muhun. Too close. Mä haluan, siis... Wait, do those freaks have Rose? Hyvä tässä vaiheessa olla sille, wait, I had a child. Huh. I almost forgot. Almost if that was like the only reason I'm here. Onko mä kerennyt peräämään sitä Rose-lisäriä? Enkä mä tätä helvetin yksin pelipaskaa pelaisi, jos mä olisin pelannut sitä.
Niin, että jos joku haluaa puhella sit Rose Lizardista, niin ei yhden yhtä vitun sanaa. Niin sitä oli sanomassa, että jos jotain häiritsee se, että mä tulen kiinnittämään tämän koko läpipelun ajan huomiota joka ikiseen vitun epäkohtaan, mikä tässä pelissä on, niin too fucking bad. Aion tehdä niin silti. I've been waiting for you, Mr. Winter. How do you know my name? Anyone who is anyone has heard of the likes of you. A hero searching for his daughter. Good character in this game, apart from Heisenberg. Well, I must say that castle arouses suspicion. Yeah, and so do you. I am but a humble merchant. Here? Forgive my manners. Call me the Duke. Now to business. Weapons, ammunition, healing salves. Pleikkarilla oli tänään taas hidas päivä. Mä laitoin sen lataamaan joku varmaan 3 tuntia sitten ja siinä oli vieläkin 5 tuntia jäljellä, niin Sony serverit on taas aivan päin helvettiä. I've prepared a special present for you. Villakehaukkujen takia tätä striimiä just katsotaan jo. Mä olen se ainut ihminen, joka uskaltaa sanoa tästä pelistä sen, mitä kuuluu. Duke näyttelijä ei oikeesti ole täyteläinen immersiopila. Oh man! Se on kyllä extremely sad also, minkä tekee nää on erikseen tässä. Miksi nää stackkää? Ei saa käyttää rahaa joo. Mä saan tienaa rahaa, mutta mä en saa käyttää. Pelin lopussa 1 000 000 markkaa, mutta ei saa käyttää vieläkään. Joo, mä saan tästä nyt 1 760 000. Mä pelkästään tää asia oli 640 000. Nähän maksaa ihan vittuna ostaa takaisin, mut ihan vitu sama. Kaikki myydään paitsi puukot. You cannot sell all your ranged weapons. You must have at least one. Why? Ah, yes, I have you. Find some quality ingredients and bring them to me. Please come again. Mikä ase mulla ei ole? Ei ole tota. Steikki ei ole. Bindattuna. Okei, steikin mä säästän. Welcome. Tässä on What are you buying? Just something an old friend of mine used to say.
Siis jos Merc Hunt ei sano kertaakaan R4:n remakeissa What Are You Buying, niin pilalla, koska Duke mainittee sen tässä, niin olisi ihan vitu käsittämätöntä, että ne jättäisi sen mainittamatta. Mutta helvetissä se satana yhteys täytyy vahvistaa. Ellei Capcom vieläkin ole ihan vitu Annelisen kanssa, että täytyy olla mahdollisimman erillään tämä 7 ja 8 lore kaikesta muusta Resident Evil loresta. Paitsi Chris Redfield, koska se on ainoa oikea hahmo lolle. You no longer need this? Joo, ei pidä kaikki. Alright. Missä mun miekkani? Wait. Oh, there it is. LZ Answer. Next generation weapon in development by BSAA with a blade made of charged particles that can slice through anything. Hold aim to activate double blade mode. Muistaakseni tässä oli sitä achievementtia varten. Mä tarkistan sen. Securing goods is a good deal, if I say so. Mun mielestä tässä oli raja. Se saa tuhlaa jonkun tosi niinku miniskuulisen määrän rahaa. Katsotaas, se lukee täällä. Frugal father. Finish story without spending more than 10,000 lei. Elikkä 2 hunttia saa käyttää. Self, shall I choose something for you? Joo, koska mä kulutin varmaan joku fucking 100 tuntia siihen perkeleen mercenaries-moodiin, että mä sain tämän saakelin miekan unlockattua, niin... Please come again. Hetkinen muuten, näytäpäs mulle sun ne ruuat, koska toi sanoi, että new recipes. The fuck do you mean? Tää mitään reseptejä on uusia. 100 tuntia, no ei oo varmaan edes kaukana. Siis mä tuhlasin siihen ihan vitusti aikaa. Te ette voi käsittää, kuinka vaikeita ne on ne vaikeimmat mercenaries-mapit, kun sun täytyy pelkällä helvetin pistoolilla, sulla on magnumi, missä on mitä 7 panosta ja pistooli. Ja that's it, that's all you have. No ja puukko, mutta sillä puukolla ei tee mitään, koska se on sillä vitun ultra turbo hardcore moodilla. Niin sä pelaat periaatteessa niinku Village of Shadows säännöillä sitä mercenariesiä, niin että sulla on pelkkä pistooli. Pelkkä upgradeaamaton pistooli. Sä voit upgradea sitä, mutta sulla on siinä pelin alussa vaan joku tietty määrä rahaa käyttää niihin upgradeihin, niin sun täytyy valita hyvin tarkasti, että mitkä upgradeit sä otat siihen. Niin se on, siis se saakelin hard mode siinä mercenariesissä on aivan vitun mielipuolinen. Eikä ollenkaan hauska, koska sun täytyy oikeesti vaan niin kuin min maksaa ja opetella ulkoa vihollisten noin saakeli spavnipisteet. Womp.
the fuck, missä välissä peli vaihtu? Siinä kun hengitit sisään. Tää on erittäin Phantom, erittäin menase. Tätä miekan valo oikein toimii. Katsokaa tuonne ikkunaan. What the fuck? Tää peli on yksi pimeä uhka. Heijastui ihan täysin. Jep. Could Rose be here? Ihan vitu sama. Miksi tää sammutti tän miekan ja löi pelkästään tällä metalliosalla? Mä edes näe tää kunnolla mitään, kun tää saakeli miekka hohtaa mun suoraan mun silmiin. Missäköhän se rosee-pippuri nyt sitten menee? Jostain kuului iskerää. Ja Ethan. Ethan siitä vain innostuu. Maustehyllyssä tietenkin. Keittiön Mars. Tavallaan se on semmosissa akeli maustepurnukoissa, niin et se ihan hirveen kaukana ole totuudesta. Paistettua marsua. Eikö sitä jossakin perussa syödä? Eikö se ole ihan tota local delicacy. In my country. Guinea pigs are delicacy. Ah. Wait. Ehkä vittu tässä piti mennä. Ei se vissi, jos ei oo se mihinkä maiden demo loppuu, se skräh. Se maiden demo loppuu aika paljon ennen kuin Ethan päätyy tänne. Kyllä tässä on niinkun... Kyllä tässä on aikaa välissä kuitenkin aika paljon. En nyt äkkiseltään muista. Katsotaas. Katson omasta timelineistani, koska olen täynnä itseäni. Ja vain minä olen oikeassa. Joo, näissä on joku about kuukausi, jos sitäkään. Kuukausi tai alle. Mikä vittu tässä piti mennä? Muistuttakaa mua, kun mä en muista. Jos tosta ovesta ei pääse. Tämä ovi on lukossa. Tässä on portti. Locked from the other side. I fucking know. Thank you.
Mä pitikö tästä yli lukea tää tätä? Ah, okei, lol. Looking for Rose? Oi. Ei, se Maiden demo on ainoastaan PS5 exclusive. Man, blood. Taisi jotenkin silleen niinku... Noi pojat. Jes, verta. Mulla on HIV! Nauttikaa siitä, lortot! Mother, I bring you fresh prey. You are so kind to me, daughters. Now, let's take a look at him. Mies, lapsen, mies, well, Ethan Winters. You escaped my little brother's idiot games, did you? Let's see how special you are. Yes, Mother. Yes, Mother. Ai. Voisi sillä valomiekalla huitoa. Tuuppaisi tonne suoraan ton kurkkuun. Starting to go a little stale. Then let's devour his manflesh quickly, Mother. But I am the one who captured him. Now, now, daughters. First, I must inform Mother Miranda. But later, well... I'm pretty sure there's no cure for that, so... There will be enough for everyone. Udama! Tough luck, bitch. Oh, be careful what you wish for, Ethan Winters. Räkäsi silmää tosta noin. Ihan täydellinen kulma. Ihan suoraan kunnon knölli suoraan silmään. Ai vittu, kun hyvä se olis. Mä en pysty enää näkemään tätä kohtausta ilman, että mulle tulee mieleen se NCS-artistin plushie. Hetkinen, mikä se NCS-artistin plushie oli? Tarkoitatko sitä ihmeen pelkkää plötkö? Sitä ihmeen kishi-lötkö? Tässä syvä analyysissä oli mainittu, että kun se kurlaa Ethanin verta, niin se tekee sama tekniikka, mitä viinimaistaja tekee. Vau. Wow. Se yksi kohta, missä tässä pelissä on käytetty jotain... Jotain niinku... Toi. Hei, et sä saa hiilaa Ethan. Ethan. Ei! Jätkä cheattaa. Katsotaas mikä tää oli. Wow. Ai niin toi. Ai kyllä ihan vitu hyvä. Toi loppu wow. Se on kaikkein paras. On saatu runipilalla. Katsotaan ihan mielenkiinnosta, että laskeeks se ton kusipullo, mikä se tossa käyttää kädelleensä. Ei. Okay. Siinä on yksi asia, minkä yksityiskohta tässä pelissä on kiinnitetty huomiota. Se, että toi eukko kurlaa niinku... En minä tiedä. Kurlaa mun kulliani. Jotain hassu vitsi. Mä kyllä kiinnostais tietää, että minkä vitun takia tää uunissa on, kun takassa on tämmönen rööri, joka johtaa tänne. Mitä hyötyä tosta on ton takan kannalta. Vom.
älä nyt pistä koko ajan pois sitä miekkaa. Pidä hampaita tässä välissä. Vom. Niksis naksis. Where have they taken Rose? Damn it. Hei! Kärpäsi kaikkialla. That's hot. Ei sinne jäi sen ihon alle vielä yks. That's a very specific thing to say. And just watch. Joo, ei moro. Jokin tehe. Eva Roseni, miksi teette tämän? Koska mulla on boom, valomiekka. Mä käytin niin kauan aikaa siihen mercenaries-moodiin, että mun on parasta saada käyttää tätä helvetin valokeppiä. Hei peruna perse. Lähdes pellolle. Noukkii niitä perunoita. Millä saat täyttää sun alushousus. Hetkinen toi, miks tähän? Oh, come on. Joo, tosiaan kun tässähän Ingrid, eli se Maidenin titulaarinen Maiden, niin on jo moroaika. Tässä tapetaan se yksi moroaika, joka tiputtaa sen kaulaketjun, jossa lukee Ingrid's necklace. Niin se on niinku, se on ehtinyt jo hyvän aikaa olen kuolleena ja zombiutumaan. Kuulen ääniä pääni sisällä. Sup. Tää oli siinä mercenaries-moodissa kyllä, tai tuli siinä mercenaries-moodissa nähtyä niin vitun miljoonaan kertaan tää kohta. Tai ihan ensimmäinen kenttä. Sit kun tosiaan ne kentät on pakko vetää kahteen kertaan. Siinä oli Ingrid's necklace. Musiikki vaan jatkuu. Viholliset kuollut jo aikaa sitten.
believe Cassandra caused all this mess? Sun tappaminen pelkällä veitsellä tulee olemaan mielenkiintoinen. Tuskin mitenkään erikoinen tapaus. Tää tuntuu olevan aika... Oh fuck, mä otin vahingosta. Tuntuu olevan aika tehokas... Tehokas hedelmä veitsi tämä. Mä etsin... Mä olen kuullut, että tässä pelkäät valoa. Ethan, mistä vittu sä löysit ton pistooli? You stupid man thing! Man thing. Move your hands! Zwom vom. No vittu, sinähän olit heikko. Ots. Anna minulle ruumiisi. Kiitos. Kusi pullaa. Se oli täynnä inselin verta. Sangus Virginia. Kymmenen koo. Ihan vaan tossa pöydällä. No avataan nyt ja katsotaan mitä täällä on. Tuo oikeesti niinku estää mun näkyvyyttäni niin hieman tuo valomiekka, se on niin kirkas. Verrattuna kaikkeen muuhun. Mitenkäs tää kartta toimi tässä paikassa? Mä tulin tuolta sisälle. Joo. Ja no, vaatii ne maskit. Voidaan vetää se speedrun achievementti sitten joskus myöhemmin, mutta... Nyt vaan opetellaan ulkoa, että missä täällä on kaikki. Okei. Meidän täytyy yläkertaan viedä tää viinipullo. Sen verran mä muistan. Elikkä heti kun mä pääsen niinku... tuolta. Tuun tähän näin, niin... matka jatkuu. Mitäs täällä oli? No. Se huone, mistä mä tulin. Tyhäm. Cradled virgin wine here. Virginien verestä tehtyä viiniä. Thank you. Kukahan tiukka se 3 tunnin aikaraja on, jos speedrunikin on vaan 1,5 tuntia? Shall I give you the tour? Joo. Se ovee teemme. Hölmö kärpäs nainen. My throat, it's so dry. Ihan sama.
joisit jotain, jos janottaa, tyhmä nainen? Tarvi mulle tulla aukoo päätä. Mä oon kyllä vähän pissattä, mä voin kustaa sun. Mä tiedän kuinka paljon se auttaisi. Teillä ei olekaan Twitch-chattia kertomassa, koska pitää juoda, niin ei pysty. Täytyy vaan olla silleen, että tyhmä mies ihminen. Ei edes kuse minun suuhuni, kun... Tapoin se. Miltä se tuntuu? Vituttaaks nää Minami? Mitenkäs tää puzzle toimi? Women are blind to male advances. Poor shall take their chances to give their lord the bounty on. Oliko tää näin? No, en nyt sen paskaveteen tarvinnut mennä. Joo. Tässä on vitsinä se, että ajattelin, että nainen olisi köyhä. Sillä senkin sovinisti. Se on Kusta. Arvaa, oliko Kusta. Kuoliko se vai? Klippasko se vaan maan läpitte? Ai! Jätkä puri oikeesti. Tämä palomiekan ainut ongelma on se, että tää sammuu. Jos sä annat vihollisen koskettaa sua. Kristallikallon valtakunta. Oleks mä ainut ihminen, joka jopa piti siitä elokuvasta? Mä olen ymmärtänyt, että se on aika universaalisti vihattu. Ei taas! Kristallikallon valtakunta. Hei! Tyyppi ei kuollut yköisen. Ihan huijausta. Palvoitko sinäkin kenkäjumalia? Antoiko ne sulle just kuulua?
Ei se mikään paskia elokuva ole, mutta heikoin Indiana Jones. Sitä se voi olla, sitä mä en kiellä, etteikö se olisi heikoin Indiana Jones, mutta ei se silti mikään niin kuin sysipaska hirvitys ole, mitä ihmiset antaa ymmärtää. Se on vaan Indiana Jones elokuva. Vähän samalla tavalla kuin kaikki vihaa Tomb Raider elokuvia, enkä mä oikein ymmärrä miksi. Tää ei oo yhtään Lara Croftia, the fuck do you mean? Se nainen taistelee dinosauruksia ja muumioita vastaan päivittäin. Miten helvetissä ne helvetin Tomb Raider-elokuvat ei ole vain yksi Tomb Raider-seikkailu Tomb Raider-seikkailujen joukossa? Sitä uusinta mä en oo kyllä vieläkään nähnyt. Tomb Raideria siis. Pitäisi kyllä katsella. B-viihdettä. Mä en mä nyt tiedä, että onko Tomb Raiderit edes mitenkään erityisen B-luokan viihdettä. Mä sanon ihan hyviä leffoja. Eihän se siirtele mitään jättikuutioita missään temppelissä, eli aivan paskaa. Miten sä et näe, että itän on tässä ikkunalla? Kattokaa nyt. Ihan vitun suora näkökulma tähän näin. How the fuck do you not see him? Mother Miranda. I regret to inform you that Ethan Winters has... Joo, siitä mä oon ymmärtänyt, että se on niin kuin enemmän... Sehän tulikin nimenomaan just niiden uusien Tomb Raider-pelien vanavedessä se uusi elokuva. Joo, kyllä se on semmonen prequelimpi, mutta siitä huolimatta niin en ole nähnyt. Yes, of course, I understand the importance of the ceremony. I won't let you down. To hell with the ceremony! That man will pay for what he's done. Tasokuussa on se achievement, että sun täytyy rikkoa kaikki ikkunat täältä linnasta, niin tää on kaikkein vaikea löytää, koska tää on ainut ikkuna, mitä ei näe sisäpuolelta. Ah, se on tullut telkkaristakin. No ei mikään yllätys kyllä. Mulla on se Blu-rayna. Mutta kuten moni muukin asia, niin enpä ole saanut aikaiseksi katselle. Mitä tässä oli nää avaimet roikkumassa? Oh shit. There you go. All this for a child who isn't even here. What the hell do... You ungrateful, selfish wretch! You come into my house! Mikähän moni tuli housuihinsa, kun pelas VR-versio tästä pelistä, kun toi otti pillistäkin. Daughters! And now you even try to steal my property! How dare! Rest while you can! Because I will hunt you! And I will break you! Sieltä vielä modit tulille. Joo. Purista mua pillistä, baby. Purista mua samalla tavalla, kun sä puristat niitä perunoita sun peräsvaossas. I must break you. Jag måste ha pengar. Paskan tärkeä emakko kyllä tuo.
Domitresk. Anime-liike! Bankai! Ah, sorry, mä unohdin, että tää on budjettilust. Ei, en mä oo sanonut sitä missään vaiheessa perunapussi peräseksi, ainakaan muistaakseni. Peruna peräseksi kylläkin. Sitä mä oon kyllä sanonut, että sen perse näyttää siltä, että se on vain säkki perunoita, mutta... Sinne niinku näin. Sille niinku näin. Yleisesti ihan kavereiden kesken, kun tunnetaan perunapersöönä. Itse asiassa, on the contrary, I do believe that if you keep running, you do get somewhere. Unless you're running on a treadmill. Also, my god, this is the fucking dumbest thing in fucking video game history. Katsokaa nyt, kun tuo takkikin tikkas itteensä kiinni. Kyllä on niinku, kyllä on tujuu tavaraa, kun satana liimaa käden paikalleensa ja helvetti tikkaa sun takkiskin vielä siihen kaupan päällä. Kato, moro. Romanialainen liima mehu täysin luomua, kyllä. Tehty tuoreista Dimitrescu perseessä kasvatetuista perunoista. Sourset locally. Tekee hyvää keholle ja mielelle, kyllä. Niin herkullista paskaa, että pistää ompeleekin paikalle. Tai Iisille. Miks mä tryhardaisin peliä, mitä mä vihaan muutenkin? Hän sanoo käytettyä 100 tuntia mercenariesiin, mutta koska no sanity, se oli 7. 7:ssä oli se madhouse difficulty. Joo, vaikeusasteet ei vaikuta etchiin millään tavalla. Tässä on erikseen ne vaikeusaste achievementit, mutta mulla on ne kaikki jo. Pimples bombs. Vittu, oli vaikea putsella.
Toi yläosa ylösalat riputtelua about kuulosti jo joltain. Vähän joo. Mikäs täältä? No toi Iron Insignia Key. Se sai vissiinkin tuupattua tänne ylös johonkin. Moro. Wait long. Ai vittu, mitä helvettiä? Laittomia liikkeitä. No, tää on kyllä vähän harmillista mun kannaltani. Älä koske muuhun. Joo. Kuinka se päästä mut menee kitiin? Everyone calls me. Ihan vitu harmillista, hei. Aivan saatanan harmillista. Et halu kuolla, no voi jo. Aivan nyt kävi hassusti. Mikä se klavun voice line on? Tai se ihme voice prompti? You came. You have come. I mean, I knew you would come, but you have come. Joi. Mask of Jerkov instructions. Eihän mun oo pakko tehdä tätä putslea. Eihän tästä saanut mitään oikeesti niinku seksikästä. Saa sen reitin katolle tosta, mutta miten sen tekee ilman tuliaseita? Niin. Niin. Onks challenge, ettei saa ampua vihuja? Äärimmäisen hyvä kysymys. Katsotaan. Google. True achievement sanoo. Okei, elikkä just niinku Peipposko sano. Joo, ei saa ampua vihuja. Come here now. Sinänsä inconvenient, että ainut ase, minkä mä pidin mun taskussa, oli revolveri. Siihen ei nyt ihan tuhottavasti panoksia löydy.
hienosti menee tää tota syvyyshahmottaminen tässä peleissä. Pitikö noin saada kaikki? Oh, okei, okay, toi jää killuun tolleen. Ei tarvi olla kaikki yhtä aikaa. Älä ammu ohi joo. Se olis kyllä äärimmäisen ikävää tehdä. Se osui siihen vitu kirveeseen, mikä heilahti sit etupuolelta ohitte. Noni. In Before tässä on joku silleen, että jos ammut ohi, niin se lasketaan ammukseksi sen fucking paskan ulkopuolella, joten vedä käteen. Okei. Okay. Vieläkin nolla. Se on sinänsä hauskaa, että toi ihmeen file-prosentti, mikä mulla lukee siinä, niin me saatiin se jo kirjallisesti ensimmäinen filu, mikä täytyy poimia tässä pelissä. Mä olisin vaan sillä mun ei-bukaneella läpipelulla missannu. Onkohan tää bukannut vieläkin tää katto? Tai no itseasiassa tää katto bukaa varmaan aina, jos yksikin noista monstereista tippuu alueen ulkopuolelle. Koska sit se jää näyttää punaista tähän alueeseen, että sulla ei oo kaikkia itemeitä täältä. Kun ne itemit on tuolla sakelin maassa. Nykyään plussa on kiväärin kohdalla 10 tonni massi. Ahaa, oliks siinä kivääri alun perin? No, se selittää se random 10K, mikä siinä oli. Tää on kyllä turhi vihollistyyppi ikinä. Mä en vaan ymmärrä tätä vihollistyyppiä. Siis kun enää... Niinku... Kaikkien niiden pelikertojen aikana, mitä mä oon tätä peliä pelannut. Siis... Mukaan lukien Village of Shadows vaikeusaste. Tasan kerran tollanen on hyökännyt mun kimppuun. Normaalisti ne jää vaan lentelee sun ympärille ja tökkii sua, mutta ei tee mitään damagea. Taikka sitten ne jää... Niinku kaikkein yleisimmin ne vaan jää johonkin seinään jumiin ja jää runkkaamaan sitä vasten. Mut niinku... Kaikista läpipeluista tasan kerran. Siis kaikki läpipelut mukaan lukien Mercenaries-moodi, missä näitä vihollisia on. Niin ainoastaan tyyliin Village of Shadowsilla tommonen on hyökännyt mun kimppuun tasan kerran. Et, you know, 5/5 vihollis tekoälykoodaamista.
Vitosessa kun pelasin kaverin kanssa, kun olin 2 kertaa ja silloinkin Majin Lapion kanssa tällaiseksi professionaalilla. Koska vihollismelee sattuu aika yllättävän paljon. Hard. Ei vitosessa on hardcore. Vitosessa on veteraani ja sitten professional. Oliko se tyyli easy, standard, veteran, professional? Ei voi easy, normal, veteran ja professional. Juju. Joo, veteraanilla ei saatu ihan niin paljon. Professional on ihan sairas, kun säkin joku heittää lapion sun päähän, niin sä oot instant dead. Tai instant dying. Joo, se on ärsyttävää, että tässä pelisarjassa ne vaihtelee tyyliin joka ikisessä saakelin pelissä sitä vaikeusasteiden nimeämistä. Pitkän aikaa oli se, että professionaal oli se vaikein, mutta sitten ne otti senkin pois. Sitten tuli yhtäkkiä kaikkea infernaalia ja hardcorea ja mitä kaikkea, madhousea. Missä se yksi Horatsu oli, jota vastaan piti vielä tapella? Miten sinne pääsi? Mitä sä voi sanoa, noin on vahvoja naishahmoja. Takkakorista putsille. Stupid man thing. You won't stupid man whore. Even if you run. Jäkäs mikä sinne päin? Oliko se yläkerras? Ei kun niin, se oli siellä mistä me aluksi juostaan läpitte vaan kun... Se ihme kärpäseukko. Eikö onko? No, wait. Vittu, se on helppo huijaa Suomessa linnassa. Sittämätöntä. I won't last until dinner. Ah, joo, ei kuoli sitä. I was worried my sister's had gotten Before toi jotenkin osui tohon viholliseen ja aiheutti siihen vahinkoa ja... Pilastan koko paska. Okei. Okay. Saako ton loisteputken väriä vaihdettua vai onko pakko olla Darkseid? mä en tiedä. Mä en oo ainakaan löytänyt tapaa vaihtaa. Crazy witch.
Mies lapsi, mies huora, vuotaa mies verta ja mies pleinaa sen. Ei tää peli oikein selitä sulle, että miten tää paska toimii. Melkein vois luulla, että se menee reloadin kautta. Vai meneekö se täältä? Hold aim to activate double blade. Se on ainoa, mitä tää kertoo. Ei tää pelistä ainakaan kerro. Ja mä oon jo painanut kaikkia näppäimiä, mitkä tässä pelissä on. Joo, niin mä ymmärsin, että tässä pitäisi olla kolme eri modeja, mutta... I do not know how to... how. Hyvä, että tämä peli antaa sulle tämmösen special weaponin, mutta ei koskaan selitä sulle, miten se toimii. No ei se... Se nyt ei auta mua millään tavalla, että sä kerrot, että mitä ne moodit tekee. Mä haluan tietää, että miten mä saan ne saatana moodit päälle. Tähtäät ja ammut. Nop. Reload ei tee mitään. Possible to change the color and mode of the weapon by holding aim button and pushing the interact button. Aha, okei. Okay. Miksei tää peli vittu itse kerro tätä? Ihan vitu siistiä. Kyllä niinku... Jälleen kerran 5x5 Capcomin Hermanit okay. Ollu siellä. I should be able to get out with these. Saakeli... Yskän lääkepäissäänsä tekemäs tätä peliä. Tää peli ei kerro sulle mitään muuta kuin, jos sä pidät sitä pohjasta, niin se teki näin. Hei, peruna perässä menee nyt helvettiin siitä. Mä oon siis tehnyt niistä parempia. Kenen helvetin idea oli, että mä teen kärpäsistä mun seuraajani? Niinku, kuka tahansa niinku vähäkin saakeli älynystyreitänsä käyttävä ihminen olisi ymmärtänyt, että niinku sä välttämättä niinku ei kannata tehdä kärpäsistä sun, you know... Seuraaja. Okei, toi on nelonen. Toi on kolmonen. Toi on ykkönen. Luuli olevansa kärpästen herra, mutta kävikin ilmi, että hän olikin vain tyhmä. Nice, hirviö. It's a pleasure to see you safe. How were things? No signs. I'm so sorry. No siis yhäkin. Me käytiin tää keskustelu jo kerran. Se saatanan achievementti on nimenomaan do not use healing items. Ei edes silleen. Siis se oli jotenkin hyvin spesifisti kirjoitettu. Mä käyn lukemassa se. Eiku hetkinen. Se lukee tässä pelissäkin. Never mind. Tää in-gameis jossakin. Jotain nyt. Onko se frugal? Ei. Se oli... Don't trust Nicole. Recovery items. Do not use recovery items. Mä vähän veikkaan, että ase ei ole recovery item.
Eli voi hiilaa tuolla, no... One would think so. Mitä vittu tässä tapahtuu? Kuuletteko te tämän musiikin by the way? Koska jostain syystä, jos pleikkarilla striimasi tämän Re7, niin tämä biisi oli sensuroitu. Okei. Se oli kyllä tosi outoa. Kuinka se Frugal Father näyttää? Näyttääkö se nyt 200 siinä? Joo. En mä sitä missään vaiheessa epäilykään, etteikö sillä saisi hiilata. Mä sanoin, että sillä saa todennäköisesti hiilata, koska se ei ole healing item, se on ase. Ei, siis se ei ole recovery item nimenomaan, se on ase. Vatipä ilmoittanut väärin. Niin no Seiskossakin on se achievementti, että pelaa peli käyttämättä first aid medejä. Mutta se ei kerro sitä, että first aid medit sisältää myös herbit. Vaikka first aid med on sen itemin nimi ja siinä achievementissa lukee niin kuin with capitalized letters. At first aid med. Mut turns out, en saa käyttää edes niitä. Herpejä siis. Hei, kattokaa, iso lepakko. Ihan on itses näköinen. En mä edes jaksaa. Mä en jaksa ottaa siellä. Tää on easyllä. En ole ihan vitu sama, mitä mä tätä pelaan. Looks like your outside matches your inside. Hello. Hyvä, mun saakin niin tappiani pystyy tarpeeksi ajoissa. Sorry. You're just not that hot. Eiköhän tää bossi toimii niinku... Tälleen näin niinku meleellä. Ai tää on niin läski, ettei tää edes... pysty oikein hyökkäänsä kippuun. Okei, en oo ikinä tiennytkään, että sä voit vaan kiertää tän taakse, kun tää tekee sen ihahaa liikkeen, että toi nousee takajaloilleensa. Se voi vaan kävellä sen alitte, mennä sen taakse ja se ei käänny enää takaisin. Tän pelin tekoäly muuttuu aina vain naurettavemmaks, mitä enemmän tätä pelaa. Sä aina vaan löydät enemmän tapoja kusettaa tätä peliä. Tätä aikana koodattu hyvin. Oi vittu, mikä videopeli. Oi helvetin 16. Joo. Mä menen tänne näin. You
Tulisitko nää takaisin? Pitäks tässä vaan mennä mahdollisimman ylös ja... Joo, joo. Nämä attakki sillä hiilausmodella hiilaa pelaajaa, eli jos lyöt kanaa, niin saat HP:tä. No vittu älä! Mitä? Hiilaaks hiilausmode? Todellako? My god, I would never have thought it. Hyvä comeback, Ethan. Jos nyt toi kusipulla tosta ja lähdetään vittuun täältä. Jos sitä pitää vaan päällä. No mitä? Ei siinä nyt olisi mitään järkeä. Tota helvetissä sillä nyt täytyy lyödä. Kaikissa peleissä, missä on joku lifesteal-ase, niin sun täytyy hyökätä sillä aseella. Mä en edes olettanut, että se olisi passiivisesti vaan hiilannut. They usually don't work like that. Jos se toimisi silleen, niin sit sinne vähintään täytyisi olla joku sellainen aura, joka... hohkaa siinä ympärillä osoittaakseen sen, että sinä hiilannut. En mä ajatellut sitä lifesteal. No mitä? Totta helvetissä se on lifesteal, se on ase. Of course it's gonna be lifesteal. Tuleeks tästä semmonen ihme Zoom-absorb-efekti kun... Mun kalat! Mä oon vähän pettynyt. Siitä pitäis tulla semmonen sihinä, kun sä kosket tällä veteen. Toisaalta... tässä pelissä ei oikeestaan oo ollut mitään muuta kuin pettymyksiä, niin... mä en tiedä, mikä tekee mä oon yllättynyt. We call on thee within the endless dark as the midnight moon rises on black wings. We await the light at the end. In life
and in death glory to Mother Miranda. Hey, remember me? I almost died up at that castle. Tell me, what is going on around here? How can a man be almost dead? That's a question for the wise. You know what I mean. And I still haven't found Rose. Where did Mother Miranda take her? You're too late. Or maybe almost too late. The child will be sacrificed, life for life. What kind of sick medieval shit is this? She's just a baby. The crests of the four bloodlines may open the path you seek. Will you please stop talking in riddles? I just want to find my daughter. It's only a riddle if you don't know the answer. Wait a second. That looks familiar. Hey, hey, wait! Joko se kertoo sen syvimmät salaisuudet? Kertoko se, mikä sen hips, waist, bust ratio oli? Muistatteko sitä vanhaa hyvää aikaa, kun mä näin ensimmäisen kerran tämän logon ja oli silleen, että hei, viittaisikohan tää jotenkin niihin Umbrellan perustajaperheisiin tai jotain? Kuinka mielenkiintoista lorea se olisikin ollut verrattuna tähän. 100, 100, 100. Hei, se on Duke. Ja se tarkoittaa ainoastaan sitä, että Duke on 100 kautta 100 kautta 100 äijä. Täydeen satku jäbä. 100-prosenttista miestä, kyllä. Duken miesverta ei yksikään näistä moroaikoista käy imeskelemässä. Duke uhkuu sellaista Sigma Male energiaa. Sata salamiskeetulta ja koko massa räjähtää! Moroaika tapahtuu heti hei hetken jälkeen. Mies! Mies! Kaikki muuten katteli sen. Toi My Summer Car Halloween -episodi. Sen editoimisen aivan liikaa aikaa. Peipposka katsoi sen sarkastisesti. There you are. I had a feeling you would pop up here. It was all worthless. Is that so? Tää oli niinku ensimmäinen ja viimeinen semmonen. Oikeesti niinku vahva kohtaus tässä pelissä. Why you have your daughter right in your own hand? What are you saying? Kyst. Take a closer look. Huh.
Kystä kyllin. Se hetki, kun Ethan tajuaa pitelevän sen tyttäreensä päätä kädessänsä, niin se heittää sen vaan lattialle. Minun lapseni pää! Hyi! That flask seems to contain her head. No. Roses. Don't say another word. Olis Ethan vaan jiitannut tai jonnekin mettää sille. Hyi saatana, suoraan johonkin kiveen ja mennyt kappaleeksi. This is impossible. Vauvan pää vaan pyörii pitkin pihaa. Rullaa mäkeä pitkin ihan täysin sakeli oksissa ja sahapuruissa ja suoraan jonnekin jokeen. Kala syö se. Who could even do this? She can be saved, you know. Saved? From this? Are you insane? There's a house with a red chimney on the western side of the village. Sanotaan, että tytär on pilkottu kappaleiksi, on yllättävän niinku tommonen laimee. And get to the damn point. You don't have to trust my words. Kuka hän on pistänyt Rosemilles palasiksi? Dimitrescullaan siihen tarvittavat teräaseet. Your choice. Mä veikkaan, että Dimitrescu, anteeksi, Dimitrescu tai Miranda. After all. Miksi ne on pitänyt jakaa kaikille? You'll pay you if I find out this is a lie. Apuspää. Fucking Joker. Itse asiassa muuten helvetin hyvä pointti. Miksi ne on pitänyt jakaa kaikille? Jos Mirandan koko idea oli se, että se niin kun tekisi Rosesta Vesselin sen omalle lapselle tai sen oman lapsen sielulle, niin miksi vitussa se piti pilkkoa kappaleiksi? Ei vittu, ei helvetin. Siis, niin kuin mä sanoin, joka ikisellä saatanan pelukerralla, tää saatanan tarina käy aina vaan vähemmän järkeä. Niin kuin mitä vittu enemmän, siis oikeesti, jos sä kulutat tän pelin juoneen niin kuin miettimiseen yhtään aikaa, niin se on niin kuin, joka ikinen juonenkäänne on vaan semmonen, että that doesn't make any fucking sense. Kysymys kuuluu, kuka on kussut tuohon tankkiin, Heisenberg. Ei todellakaan käy Lorellisesti jälkeen. Ihan saakeli illegalle. Niin ei mun näitä tarvi itseasiassa myydä enää. Eikö mulla muka jäädy yhtä? Eikö niin Herbi menee sinne craftausmatskuihin? Meneeks? Meneeks ees? Eikö tää vaan osta niitä mulle? Mennään kokeen painaa kolmioon myydäkseni, koska... Tossa fucking... Outwardissa kolmiosta myydään. Joo, Herbie meni vaan craftausmatkuihin. Joo, never mind. Seeking something in particular. This is all an investment, even. Mitä vittu mä edes katson näitä, kun en voi ostaa mitään. Tästä sitten täytyy tehdä. Wait, Vermintide 2 on ilmaisena? Siinä puhelina, mulla on puhelimistiimi. Niin, siis onks nyt joku ilmais viikonloppu vai onks se niinku forever free, jos sä nyt otat sen? Koska kyllähän siellä niitä ihmeen ilmais viikonloppuja ja ilmais viikkoja.
Permiinti ID 2. Sisällön lataaminen epäonnistui. Mitä vittua? Mitä Steam nyt oikein lagaa? Onko Steam kaikilla muilla jotenkin ihan superhidas? Äsken oli Steam Disconnect. Kaikki lataa ilmaiseksi Verminit idee, no vissiin. No voiko sä pistää sen Vermintiden linkin vaikka sinne mun kauppapaikalle, niin mä muistan ladata sen myöhemmin. Mä näin tuon saikelin saat pitää peliä, niin joitakin rajoituksia sovelletaan. Joo, Steam linkki, kiitos. Tuli väärä copypasta. Tattis. Täytyy muistaa tuo ilmaistella sieltä sitten. Okei, okay, anyway. Vittu, tää kyläkohta on sit varmaan siinä saakelin speedrun-trofissa kaikkein hankalin, kun yhtään muistaa, missä helvetin järjestyksessä tästä täytyy mennä mihinkäkin. Tuo puhelinkin soi. Lähteen korva. No iltaa, nyt on vähän huono paikka. Vittu norstat, saatana tutkimuspalvelu, vittu. Mitä helvettiä nekin tutkii? Mitä ne tutkii sellaista, että mun inputillani on mitään hyötyä? Menkää roskii. Olisit vastannut maassa puhelimessa. Vittu, mutta itse asiassa täytyy alkaa vastaamaan kaikille saatana lehtimyyjille sun muille vastaaville nimenomaan että massapuhelimessa. Sitten ne on ihan vitun hämmentyneitä silleen, että anteeksi, tulikohan tämä nyt oikean numeroon? No vittu, en tiedä, kuule. Mies. Taas toi sama. Innesesti mies.
Pinterest-mies. Sen takia niillä kaikilla on samanmoinen takki. Kaikki on nähnyt Pinterestistä. Tää on nyt sitä kuuminta hottia. Mullakin ruvennut soittaa asiat ovat tälleen iltaisi. Aikaisemmin soitellut työaikoina. Jep. Siis mitä, mikä vittu aika edes on soittaa 8:00 ehtoolla? Menkää nyt helvetin roskiin. Se koodi tähän oli. 7. Moi. Ja se on jotenkin ihan hirveen huono reso näissä numeroissa. Niin tehokas tää defensive. Ei tässä Iisillä on varmaan mitään järkeä käyttää mitään muuta näistä muuta kuin sitä ihmeen perusmoodia. Tosiaan kyllä lifestealikin on varmaan ihan helvetin paskaa damagea tekee. Varmaan niitä, mitkä haluaa sun puhelusta saada jees ja kuulepa käyttää sitä johonkin huijaukseen. Musta tuntuu, että mun sanomana voi löytää aika paljonkin ääniklippejä ja monet niistä on semmosia, että niitä voi käyttää aika moniin eri käyttötarkoituksiin. Muun muassa jonkinnäköiseen oikeuskanteeseen. Chika! Ai! Niinku vitu ku sinne huora, no vaikka se. Tai saatanan tyhmä lintu tai se, että mikä se nyt oli? Maahanmuuttajat tuonut pelkkää kustia ja paskaa. Se on itseasiassa vitun tyhmä lintu. Jotain sinne päin. Se on hyvä, että te tiedätte mun kuote paremmin kuin minä itse. Ne lippaali ne kunnekin väärinpanoksia, kyllä. Se on tärkeä muistaa. Erittäin tärkeä elämänohje ja neuvo. Pidetään nyt ajan tasalla muun muassa Loreessa. Se on hyvä. Tiedän sitten, mistä mua milloinkin syytetään. Kristallikullin valtakunta. Auu, sanoi turri. Tohon jäi kylään. Tuo kummallinen meininki. Moro.
Ei, se kuollutkaan. Syrkkäin. Toinen. Okei. Okay. Tökkää sitä kahdesti päähän, voita peli. Mihinkäs tässä sitten piti mennä? Ja ihailee mun pohkeita, selkeesti. Kun ei itsellä mitään muuta olekaan. Kädet on vähän niin ja näin ja kasvoi sillä ei oo. Mitäpä siinä sitten enää ihaile muuten pohkeita. Kaikki muu on peitetty generic white male garbiin. Miteks näissä tässä nyt sitten alkaa luuttaamaan niitä kaivoja? Oliks jossakin niistä jotain oikeesti tärkeitä? Siinä on yksi. Lockpickerinost. Sitten... Tuo Luisan takapihalla oli toinen. Pitäisi päästä. Tästä nimenomaan pitäisi päästä kiertää se sakeli traktori. Joo. Niin kun, mä ymmärrän, että joku tykkää tästä pelistä, mutta mä en siltikään oikein ymmärrä sitä, miten joku hehkuttaa tätä. Niin kun... Tää on vähän sama keissi kuin ton helvetin... Mikäs se nyt oli? Hetkinen, koska sitä piti avoita? Niin vähän sama juttu kuin joku Last of Usin kanssa, silleen niinku, että ihan hyvä peli se on, mut niinku ei se nyt se Cyclin superturbojumala videopeli ole, mitä monet antaa ymmärtää. Kaksireikäinen nakkirauta. Naurattiin siinä, kun Capcom-videossa ne joku developerit sanoi, että käsi on niiden lemppari. Kasi on niiden käsi. Joo, musta vähän tuntuu, että mainos oli enemmän tai vähemmän maksettu.
Kun Devit sanoo kasia niiden suosikiksi. Meleitä nää hinnut alas. Ei, toi oli vaan piippupommi. Okei, eikö noista sitten saanutkaan yhtään mitään? Niin tänne on nyt ilmestynyt se läppäri. Mitäköhän ne on tehnyt tuolla saakeli mikroskoopilla? Ihan kusetusta, ettei mukaan osu tuohon. Mä tiedän, että mä voisin vaan ampua se alas, mutta mä tein niin. That's not the name of the game. Name of the game. Helvetti, yeah, find house with red chimney, okei. Okay. Siinähän se. Mä en tiedä mikä siinä on, mä oon aina jäänyt jumittaan tähän House with Red Chimney-kohtaan tässä pelissä. Se on aina silleen, että mä en ikinä oikein hahmota sitä, että miten tää paikka toimii. Kun tää kartta ei oikein käy järkeen, kun täällä on puolet näistä reiteistä vaan tuhoutunut. Toi on rikottu. Lukittu toiselta puolelle. Niin tältä piti päästä jostakin sinne katolle. Eiks joo? Tästä. Pääsikö täältä sit sinne? Mä piipun sen talon luo. Joo. Hetkinen, miten toi kananpala toimi? Toi niinku... Tästä kulmasta kattoo, se näyttää siltä niinku ne ois vaan lihaisia sulkia. Järkyttävä. Siis tää syvyyshahmotus niinku ihan yleisesti tässä pelifysiikoissa ei niinku toimi oikein kunnolla. Mut tuntuu siltä, että kun sä lyöt esimerkiksi tälleen suoraan alaspäin, niin sä et osu maahan, vaikka sun kaiken järjen mukaan pitäisi osua, vaan tää niinku etääntyy susta tämä ase jonnekin näkymättömään eetteriin.
Nyt tosi kummallinen, miten tää toimii. Better see the Duke again. Parasta mennä katsomaan Duke uudelleen. Jee. How was it? Did you learn anything? I found these feathers. Now tell me how to fix this like you said you would. Settle down. First, you must use that key and collect all of your little roses flasks. Where are the rest of them? There are four in total. You have the one, and the other lords have the rest. Lords? Mother Miranda is the cold, calculating ruler of this village. Four lords serve under her. The first you've already met, the Lady Dimitrescu. The second lives deep in a valley on a Beneviento. Mä tykkään sitä, että edes Duke ei lause Dimitrescun nimeä oikein. None of her playmates have ever come back from that dank old estate. He dank. The third is Moreau, a being of twisted flesh that lives in the reservoir past the windmill. It is said that he is not the only monster that lives in those waters. The fourth and most dangerous is Heisenberg. He works in his factory on the village outskirts. And the project, let's just say parts of the human imagination are better left alone. Trezor. If you truly wish to save your daughter, you must first gather the four flasks. I'll do you a personal favor. I've marked the Lord's locations on your map. Some treasures still lurk in this village. No. I'm sure each one will prove of great use to you. Yeah. Why are you doing all this? Why, it's all part of our first-class customer service. Please do come again soon. Okay. What? Eikö se ollut four winged key, mikä mulla oli? What? Niin multa puuttuu toi fucking sikio tosta keskeltä. Four winged pickings. Se tallennuspiste tässä. Joo, noin. Kello 8. Mä voisin jättää tähän. Mennään oikeesti hyvin sä nukkuun tänään. Pelataan huomenna loppuun. Katsotaan, onks mulla sit sen jälkeen vielä fiilistä.
pelaa sitä Delsua vai jätänkö mä sen sit tyli lauantaille. Mut joo. Nyt on massojen nukkumaan meno aika kyllä. Joo tosiaan nyt kun mä oon tuossa Sakeli telakan varastolla, niin siellä alkaa päivä 6 ja loppuu 2. Ihan kiva päästä sille aikaisin, mut 5 herääminen on vähän... Vähän semmoinen, voi voi. Mut näihin hyvin biiseihin ja tunnelmiin, niin mä minä kiitän ja kuittaan ja sanon teille kaikille, että hyvää fucking yötä. Näkeekö tuolla puuta? Puulavoja? Joo. Tavallaan. Siis äsin lavoja, jotka on tehty puusta. Tavallisia eurolavoja, finlavoja. Mut niitä näkee ihan kaikkialla. Anyway. Joo. Kiitos. Näkemiin. Hei.